Kato näin. Älä vähän. Se katkes vähän. Niin, kerro vaan. Niin tuo mä kuvaan, mutta tuo levytila ei katoa lainkaan. Mut silti se on siellä, kun mä käyn kattoo se, tuleeks se sinne, se on siellä. Eiks se nää periaatteessa? Vaan siinä. Se on ihan hyvä homma. Niin sä meet. Mä tiedän. No okay. Niin mä kirjoitetaan sote. Mikäs tehtävä seuraavaksi? En tiedä. Tämä. Siellä jo. Näin. Hei moi. Just. Tarvitseks apu? Joo, mä oon yksi tää näitä vaan jätti muuten. Okei. Okay. Täällä on jotain täviä räjähtäviä tonoita. En mä en sinänsä mitään apua tarvii, mä pärin. Ei kukaan tarvii oikein apua. Hei, Jusu, täältä löytyy jotain sun. Tää on tämmönen arti. No mä en nyt pysty kyllä tuolla hakemaan sitä. Älä saa porukkaa. No niin, ja täälläkin. Hei, meillä olisi jonkun artefakti. Mitä mä just sanoin? Mä just sanoin Jusulle, että täällä on semmonen mikä sopii. Jaa, mä en kuulu, kun tää on niin kova. Ota siitä vähän helttiilama. On jo otettu. Oi, mikä toi on? Hei, kuka istuu vessanpöntöllä tämmöisessä paikassa? No mihin se yksi no, mene eteenpäin. Jussu, tuu sieltä. Minne? Ota se mukaan. Mene mä, oi. Ei kun voi, mä menen. Voitpas. No, mulla on täynnä kamat. Ei mä, ei ole täynnä, otat sen nyt. Koska mä oon ihan pirun kaukana teistä. No odotas. Vähän kiire. Mä en ehdi kattoo mitä mä heitä pois. No niin. No niin. Mä oon tätä tehtävää. Kattakaa mitä mä löysin. Okei. Okay. Mä ite me. Dirty Max. Mäkis. Mä otan. Moi. 0001. Toivottavasti se ei oo yks levelinen. Mä löysin mut aselaatikon. Missä ihmeessä oot? No aje, etin hänelle tavaroita täältä. Mä tapettiin ja sanoit. Kassas leitin. Niin. Joo, mä tavoin kaks peräs. Kolme peräs sit saa kaikkea. Älä nyt niin leiju. No en rupeekka. Kato mitä mä sain. User, you receive, kato mitä mä sain. Mikä toi jo? Dirty Max lehtiä. Mä oon sanomaan lehtiä. Hei, tuus tänne. Uis nyt. Ne vaan... Ne spavanas tässä äsken vaan niinku hyppäs tosta ovesta tulla sillä, kun ne ei mahtunut... Mitä hittoa te hypitte? Hullut. Hei, tuuks sä hakee artefaktis? Mä teen tätä niinku... Tapaan porukkaa tälle, nyt ei pysty. Katsotaan. No nii. Mitä sä tapoit se? Hei, ku sä? Joo. Tässä. Tuosta. Mistä? Tuosta. Ääni kuuluu, mutta ne on siinä. Hetkonen. Täällä taas etanoit. No, mä pidän hauskaa itse asiassa. Toi ei oo yhtä hauskaa, että tommonen osa lentää. Hei, löytyy toinen artefakti. Mulle. Jei. No just isoja etanoitsia artefakteja. Se ne on artefaktit on. En mä tiedä. Oi, täällä on komea. Ne parantaa näitä ihme tehoja. Tää multa oli tehoja. Ainakin. Oh, mitä näätä? Se on tommonen, että se syövyttää sitä. Mitä sä alas löysit? Lapa. Fuck. Osaan puhua. Puhella. Ole, kukaan ei huomannu mitään. Ketä
itseäkään tapahdu. Ei. Mä oon vaan niin piru hyvä. Taas näitä vetäköitä. Moi. Kuulostaa se kissoit oikein. Eikö ne oo kissoja oikeesti? No lol. Tule katsomaan. On lehtiä. Eikö jääs? Yes. Mä oon ostanut niitä ihan pirkusti. Mulla on niitä 5, 4. Mä oon vissiin kukkula kuningas. Vissiin. Oh, that's cute. Tiedetään mitä syödään tänä iltana. Jep. Pitäis mä oikeesti niinku juosta ympyrää tätä paikkaa. Joo. No jotenkin itteistä ystäviä nää tehtävät. Kato mun lintu. Eikö jää? No, kiinnosti paljon. Kato mun lintu. Räjähtävä tynnyri. Missä hitossa? A little something something. Ah. Täällä on. Eiku, löysitte jo, vai? Jaha, löytin jo. Yli on täällä. Noni. Do it. Kenelle me näitä kerättiin? Erikin. Jahas, back. Viimeisen levelin. Oi. Tuu muuten sitten. Pitäisikö meidän... Ei mä en oo FPS. Moi. Mennään tuon... Siinä missä on niitä randomi tyyppejä. Ai sinne, okei. Okay. Se mikä on vaikeemmin, se mihin me kuoltiin miljoona kertaa. Joo. Toi on hyvä paikka. Se missä on niitä Fallout-tyyppejä oikein. Kannattaa ottaa... Hei, mikä sä oot? Niin. Ei kannata sitä saipa. Ei käyttää. Runnii vaan. Tää on paras vaihtoehto aina. Hei kaikki, miksi kaikki ottaa autolla? Hei, wait me. Ette oo ottanut, no niin. Tässä ei taas katurpo. Siellä nousee savu. Väärä suunta. Siihen ole. Kato karttaa. Tai sä voit... Hei, mitä toi oli? Hei. Siinä joku... Kiitos. Ei mennyt oikein mennään. Mikä toi jo? Mulla on Glassmodi Soldierina. Kuka muu ei sitä halunnut? Oho. On... Nyt tuuks täältä sillan ajo?
fuck. Multa ei meinaa onnistu.